Aloitetaan helpolla. Mitä kuuluu? No kiitos, kuuluu oikein hyvä. Tässä niin kun tehdään tätä normaalia lääkärin työtä, päivärutiinia. Ja just ennen kuin tulit, niin mä oon tämmönen minuuttipelle vielä, että niin kuin nytkin mulla oli tiukka tahti, mutta mä vähän myöhästyin muutaman minuutin. Mä katsoin, mä en edes tykkää myöhästyä yhtään mistään. Mä otan potilaan, mutta sit kun on joku potilas, mä voin heittää sitä ulos. Se ei voi, se vaivaa ja se haluaa jutella vaikka nyt käydä 20 minuuttia aina. Mutta aika se ei riitä ja silloin pikkasen aina niin se on pois jostain. Aivan, no mutta on kuitenkin, kuitenkin myös palvellaan ihmisiä. Kyllä. Tällainen, että minkä sä koet olleen tällainen alkusysäys itselläsi kohti näitä päihteitä ja rikollista kehitysuraa? Mitä se sysäys oli? No, tietenkin mä synnyin ja kasvoin sellaisella alueella, missä oli paljon justiin tämmöistä dokaamista ja jengiä ja ryppäämistä. Ja mä monessa tilanteessa olen sen sanonut, että kun mun faija delas, niin se on ollut semmoinen niin kuin selkeä lähtökohta, että mun elämä niin kuin, sai siinä eri käänteen. Mä aina haluan sanoa sen, että mä en niin kuin, syytä mitään tapahtumaa. Aivan. Mutta se on sellainen tosiasia, minkä on jälkeenpäin, kun katsoo elämäänsä, niin siinähän tapahtuu ihan selkeä, että totta kai. Esikuvan puuttuminen sitä myötä. Joo, ja sitten jos niin kuin mitä tahansa tämmöisiäkin taustoja omaavia henkilöitä katsotaan, mitä minä, niin lähes aina siellä on jotain perhetragediaa. Kuolemaa, avioeroa, alkoholismia, kaikkea päihteitä väkivaltaa. Kyllä siellä useimmiten on. Okei, siellä ne on poikkeukset, kun on joku niin sanotusta hyvästä perheestä, mutta me ei aina tiedetä sitäkään, että kuinka hyvä se perhe on. Aivan. Mutta jos sä ajattelet, niin oikeasti tämmöisiä rakastavia vanhempia ja näin, niin jotenkin minun on vaikea uskoa. Että nyt jos mä mulla on ollut se onni kanssa, että niin mä oon saanut mun pojat lapset kasvattaa raittiina ollessa ja ollut toisenlainen elämäntapa, eikä niiden ei ole onneksi tarkoitus silloin. Aivan. Kärsiä. Ja uskoisin, että mun poika vielä vähemmän, se tulee saamaan niin paljon rakkautta. Auttoiko sulla tää, kun sun perheessä ilmeisesti puhuttu hirveästi tästä tragediasta, niin osittain alkoholi varmaan tuli viemään sit pois tätä yksinäisyyttä ja tuskaa ja muita fiiliksiä. Joo, sitä se oli. Se oli nimenomaan hyvä paikka. Alkoholi ja Tinder ja nämä mitä tuli, niin silloin kun sä olit sekaisin, niin ei tarvinnut kokea tuskia. No ootko miettinyt sitä, että oliko sun nuoruuden tällainen pelottomuus, tietämättömyyttä siitä, että tämä rikollinen tausta ehkä sitten löysi sua kasvoille tulevaisuudessa? Pelkäsit sä silloin sitä ollenkaan? Ei sitä sieltä ajattele todellakaan. Okei. Niin, jos aivan, mutta eihän sitä voi koskaan niin kuin, voisi heittäytyä aika tylsäksi sitten, että jos niin kuin lähtisi ennustaa sitä omaa elämäänsä ja sitten eläisi tätä hetkeä sen mukaan. Niin, näin se on. Mites sitten sä olit 16-vuotias, kun sä joudut ensi kertaa linnaan. Joo. Niin säväyttikö tää millään lailla? Pelottiko silloin? No kyllä se ensi alkuun tietenkin pikkasen, mutta ei se nyt niin kauheasti ja aika nopeasti siihen tottu. Se on olihan mulla jo tuomioita sitä ennen pari ehdollista ja heti kun mä täytin 15, niin alkoi niitä tuomioita tulee, mutta sitten tuli täytäntöön panostaminen. Aivan. Heti kun täytin 16, niin se kuitenkin se on semmoinen maailma, että siihen vaan tottuu todella nopeasti. Ja kun se yhden kerran olet, niin ei siinä ole enää mitään pelättävää. Niin, siellä on omat rutiinit ja kyllä. Kukaan ei tarjoa sulle sitä alkoholia siellä. Ja siellä oli oikeastaan, monesti sanonut, että se oli aika hyväkin olla ja se oli niin tavallaan, voi olla myös, että se oli mun pelastus. Se, mä olin siellä pitkiä aikoja sitten.
Miten sitten, sä kerrot sun kehorakennusharrastuksesta, niin se kiinnostaa, niin oliko sulla jotain tiettyjä rutiineita vai pumppailitko menemään ihan randomisti? Se on kiva, kun sä kysyt tän. Kukaan ei ole kysynyt, ja se oli mulle tosi tärkeää silloin. En tiedä, tuliko se siellä kirjassa riittävän hyvin esille, mutta mä treenasin monta vuotta siellä niin mehän luettiin ja seurattiin kaikkia niin lehtiä, mitä vaan saatiin. Bodybuilding ja muscle ja mitä niitä oli kaikkia. Ja oli just silloin Schwarzenegger ja Frank Che ja mitä niitä oli. Franco Columbo ja... Just Columbo ja nää tämmöisiä, mitä sitten katsoi ja esikuvia. Ja siellä oli kavereita, jotka sitten treenasivat tosissaan. Mä varmaan, niin sen mä mainitsin kyllä kirjassakin, että mä poltin siellä itteen loppuun. Mä olin niin, mä oon kaikessa ollut ihan sit kun mä oon aloittanut jotain, se menee niin kauhealla vauhdilla. Miten tää, niin kun, muistatko tällaisia jotain tuloksia siellä? Kilomääriä tai muuta? No mä sanon yhden hauskan tuota. Mä en tiedä, kirjoitinhan mä kirjassakin sen, että mä löin mustalaisten kanssa vetoon, ne väitti, että mä en 50 kertaa nosta 60 kiloa penkillä. Jaha. Ja mä painoin kuitenkin itse vaan 70. Mitä mä painoin siihen aikaan, varmaan 75 paikkeilla. Ja mä olin 60 kiloa, 50 oli ihan tossa. Mä olin erittäin kovassa kunnossa silloin. Tietenkin sitten ja leuanvetoja mä vedin kovilla painoilla. Sitten meillä oli leuanvetokisa, niin siinä tuli vaan kolmanneksi. Mä vedin vähän, mitäs mä vedin? Varmaan 25 leuraa. Mä olin merkissä, ne oli silleen, että ne oli niin tiukkoja leukat, että se piti oikeasti vetää rauhallisesti tänne ja suoristaa kädet niin kunnolla menee ja pysähtyy. Sitten merkki, että jokainen erikseen, se on ihan eri juttu kuin nämä kilpailuvedokkaat. Siinä varmaan paras veti silloin vähän yli 30. Se on hurja määrä kyllä. Miten sitten tuo ravintopuoli, sä puhut tuosta ylikunnosta, niin teillä oli aika rajallinen määrä ravintoa, niin kehittyykö siinä sitten vai tuliko se ylikunto osittain tästä syystä? Tuli kyllä siitä liiallisesta treenaamisesta, että ne ei varmaan reagoinut enää sitten ne lihakset, ne ei saanut levätä. Mä uskoisin, että se onkin mulla se suurin syy ja mulla oli kuitenkin, mä sain hyvät suhteet sitten. Tietenkin me, jotka tälleen treenattiin, niin järjestettiin hyvät suhteet keittiökavereiden kanssa, me saatiin hyvät safkat. Tai saatiin kunnolla niin kuin lihaa ja sitten siellä sai soijajauhetta. Sitä mä vedin vaikka kuinka helkkaristi, koska se oli semmoinen niin proteiini lähde. Ja me tein sellaisia kaikenlaisia niin kuin sekoituksia. Tämä oli mielenkiintoinen, tämä sun ruumiista irtautumiskokemus. Joo. Joogan avulla. Se oli joogan avulla. Se oli sellaista keskittymistä, kun mä yritin keskittyä niin kuin oman kehon hallintaan ja kun siellä oli joku niin kaveri, joka niin kuin, väitti, että se sai keskittymällä niin peräsuolen niin tulemaan ulos. Sitten mä jälkeenpäin vaan nauroin, että perkele sillä on ollut vaan tämmöinen niin kuin, löysät nämä sulkija-lihakset ja se on sen takia, ei se millään joogalla sitä saanut. En mä muista näiks me vaan ihmeteltiin, että Jumala, täytyisi olla hyvä toi jooga, jos siitä me lähti semmoinen legenda liikkeelle. No sitten mä siellä sellissä aina, mä vedin kauheita, senkin mä mainitsin, niin mulla oli se, että mä vedin 1000 vatsaa aina yhteen menoon. Niin se oli semmoinen ihan iltajobi. Että oli niin hyvässä, niin kovassa kondiksessa, että se niin kuin ihmiset ihmettelee. Mutta näin se vaan oli. Mutta sekin meni sitten jo pakkomielteen puolella. Joo, ihan pakkomielteen. Joo, nimenomaan, se on hyvä sana. Se oli pakkomielteistä.
Mutta sitten se joogassa meni sitten sitä niinku keskittymistä harjoitteli. Ja siis mä oon semmonen, mä oon hyvin jalat maan pinnalla oleva ihminen, kun mulla ei ole mitään semmosia oikein uskonnollisia niinku uskomuksia. Että mä ajattelen kaikkia aika niinku silleen, mitä sinä sanoisi niin mahdollisimman realistisella tavalla, niin senkin en mä siinäkään niin kuin näe kuitenkaan mitään sen kummempaa mystiikkaa. Mä näen, että ihminen pystyy aivoihinsa vaikuttaa, eikö niin, keskittymällä ja tätä kautta niin kuin saada tämmöisiä fiiliksiä. Näin mä näen ne asiat. Mites 24-vuotiaana sä olit Katajanokalla ja siellä sulle tuli semmoinen niin pohjakosketus ja tajusit, että sä oot alkoholisti. Joo. Ja onko sulla koskaan ollut alkoholin suhteen sitten niin kuin henkisiä tai fyysisiä oireita? Miten se on mahdollista, että sä pystyt jatkamaan 11 kuukauden putkella jossain vaiheessa? Eli kärsitkö sä siitä niin kuin muulla tapaa? Unettomuutta, ei siinä kerki tulla mitään. Kato, siinähän se on, jos sä koko ajan dokaat, niin että sä ehdit tuoda. Sä sammut sitten, kato, sä sammut niin kuin silloin, kun mä sen 11 kuukauttakin vedin, ja sitten kato, aamuyöllä, kun sä, niin sä oot aivan umpikännissä, niin sit sä vaan nukahdat johonkin ja sit sä heräät siihen kauheeseen kankkuseen. Nehän on ihan hirveät ne pelkotilat, mitä oli. Ja sit siinä on kiire saada, mä mainitsinkin varmaan siellä, että pitää saada vauhtipullo, joo, että sä niin saat niin nopein ne promille, taas sit lähtee pelot ja kaikki sitten niin tasaantuu, hikoilu loppuu, vapina loppuu, kaikki. Mä mietin, että onko alkoholi sellainen asia, että se tietty toleranssi ruokkii sitä, että monasti se on ihmisillä, kun se juot sen kunnon käynnin, niin se on niin hirveä se olo ja se kestää niin kauan, että se on ehkä se syy, miksi ne ei sitten jatka sitä. Se on ihan totta. Nimittäin semmoiset ihmiset, kun jotkut sanoo, että ne tulee niin kipeäksi siitä viinasta, että ne ei voisi kuvitellakaan seuraavana päivänä juomista. Ja Jukra, tämmöinen ihminen, sehän on semmoinen niin selvä juttu, että ei se ikinä alkoholisoidu. Kyllä. Joo, ja sitten se miettii muutenkin, kun se on kipeä, että kuinka usein viittii tämmöistä tehdä. Niinpä. Et näinhän se on ihan normaalia niin kuin suhtautumista ja reagointia, mutta se alkoholiongelmaisillahan ei ole tätä, sehän on päinvastoin. Sähän hoidat sitä sillä heti seuraavana päivänä ja sitten taas maailma aukeaa. Joo. Sä kävit piipahtamassa sitten yliopistossakin, mutta se ei ollut sitten jostain syystä sun paikkaa. Ei, kun mä tiesin, mitä mä halusin. Jo siinä vaiheessa? Joo, se oli ihan selvä asia. Että silloin ajattelin, että mä lukisin fyssaa ja kemiaa ja noin niin vähän aikaa yliopistossa, koska niitä lääkiksi tarvitaan. Just, se oli joka tapauksessa välietappi. Joo, joka tapauksessa, okay. Joo. Että se oli se matemaattis-luonnontieteellinen. Mä en tiedä, ehkä enää mä en kuulu, mutta ei montaa vuotta ole siitä, kun mä olin vielä matemaattis-luonnontieteellisillä kirjoilla. Nythän siihen on tullutkaan joku tämmöinen muutaman vuoden kiinti, olisiko se 6 vuotta tai jotain. Joo, mä luulen, että sen takia mä sanoinkin, että mä ehkä nyt on pudonnut, mutta siis mä olin siellä 20-30 vuotta siellä perhänä niin kuin kirjoillaan. Mites mulle tuli mieleen tässä, kun sä et hirveän selkeästi nosta esiin missään vaiheessa sitä, että tämä opiskelu olisi ollut sulle hirvittävän työlästä, kunnes sä meit Karolinisen instituuttiin. Siellä sä huomasit oikein ruotsin kieli, sä olit sitä pikkusen treenannut. Ja näin, mutta että ei se ihan hirveätä tervanjuontia sulle ilmeisesti ollut, jos sä kuitenkin noinkin pitkälle sitten pötkit. Matikasta tuli laudaattu, sä kirjoitit sen ja samaten Ruotsista. Joo, tosiaan mähän tein niin kuin hirveän paljon töitä, että se ei kuitenkaan mulle, sanotaan nyt näin, että ei se niin kuin opiskelu ja tulokseen pääsy ei ole mulla silleen kuitenkaan helppoa ollut.
kyllä mä oon joutunut niiden eteen tekemään töitä. Et vaikka mä en ehkä sanonut niin välillisesti esimerkiksi se, että kun mä tein sen lukujärjestyksen, josta siellä on kuvakin. Sehän kertoo siitä, kuinka määrätietoisesti mä luin joka päivä. Että se oli vähintään se 6 tuntia, yleensä aina enemmän, niin kuin ihan intensiivistä niin kuin lukemista. Että kyllä mä tein paljon töitä sen eteen. Sitten, onko jotain, nyt kun sulla on leikkaussalissa, niin siellä on konkreettiset ongelmat ja sulla on itsellä konkreettinen apu ja välineet siihen sen ongelman ratkaisuun, niin ootko koskaan miettinyt, mikä toinen ammatti voisi olla tällainen, joka tyydyttäisi sen sun semmoisen adrenaliinitarpeen? Joo, kyllä jos olisi nuorena eri tavalla mennyt, niin musta olisi varmaan tullut jonkun alan urheilija, varmaan. Todennäköisesti olisi tullut no, mä olisin tietenkin halunnut jotain välinettä ajaa. Olihan mä kuorma-auto kuskina, mutta varmaan mä olisin halunnut sanotaan, että vaikka hävittäjälentäjä olisi ollut mun suuri tämmönen niin kuin ehkä haave. Se olisi ollut ehkä jotain niin kuin ihan älyttömän makeata. Aika uljasta. Joo. Missä vaiheessa tätä kuorma-autoa kerrottu ajamaan? Se oli silloin, kun mä olin justiin 18-19 siellä, niin mainitaan kirjassakin, kun mä ajoin betoniautoa ja mä olin erilaisia kuorma-autoja ajoin, mutta eihän siitäkään tullut mitään. Silloin mä aloitin just sen 11 kuukauden putken, kun mä sen betoniauton kanssa olin niin sehän oli se auto mulla pari viikkoa varmaan, kun mä ajoin Jurrissa vielä ympäri Helsinkiä, niin se oli ihan kauheat. Onneksi ei sattunut mitään. Et se oli sitten eikä ne tehnyt siitä rikosilmoitusta, ne tuli hakemaan sitten vaan auton. Mähän en ollut koskaan yhteydessä siihen työpaikkaan aina, mä vaan jäin. Se jäi saman tien, kun mä aloin dokaa. Joo, ja nekään niin pahemmin perään soitettu. Ei, ne haki sitten auton. Se oli sitten jostain Roihuvuoressa siellä, missä mun äiti asui ja noin, niin sieltä kadulla mä sen sitten jätin. Kyllä. Mites sulla on, sä oot työssäsi kohdannut niin kuin kaikenlaisia menetyksiä ja selviytymistarinoita, kuten myös Pöllimurin ja Vaattonin sakset miehenä. Onko meidän ohjelma jotain muuta tällaista vastaavaa, lähinnä huvittavaa tilannetta tullut eteen? No varmaan niitä en mä nyt tiedä. Muista kyllä niitä on jatkuvasti niin kaikenlaista. Noi oli semmoiset päällimmäiset aika radikaalit, mitkä apu löytyy. Kyllä, apu löytyy. Sitten voi kuvitella vielä, minkä näköinen tämmöinen kaveri on, kun se on todella noloa. Että sulla on se Pöllimurin putki kiinni. Peniksessä. Kyllä se on. Joo. Mutta siinä on pakko tulla, kun ei omin avuin sitä saa. Ei saa, joo. Kyllä. Sitten sä olit Hyvät, pahat ja rumat -ohjelmassa Simo Rantalaisen. Joo, mä olin 2 kertaa siellä. Ja oliko aina tämä sama homma, eli vatsatähystys? Joo, tai toinen kerta oli sitten, että me käytiin ne tulokset läpi. Joo, että sitten kun oli tullut, kun mä otin siellä näytteet ja sitten me käytiin niin kuin läpi. Sä sait sitten ammatillisesti kuraa niskaasi tästä, mitä sä muistuttaisit itse tilanteista ja oliko se studioyleisöä paikalla, miten ne reagoi? Olikohan siellä studioyleisöä? Ei tainnut paljon olla. Se on yksi jännittävimmistä paikoista kuin suorassa lähetyksessä. Se oli melkein 1 miljoona katsojaa silloin. No hurjiin lukemat. Että ne oli hurjiin ne lukemat, mitä oli silloin. Tämä oli 90-luvun. Joo, varmaan. Tämä oli varmaan 95-96 jotain sitä luokkaa. Joo. Silloin Simo Rantalainen oli vielä Simo Rantalainen. Silloin kun se oli kondiksessa vielä. Niin. Joo. Nythän se on jossain keskusteluohjelmassa kovasti paasaamassa islamista, en muista, mutta... Älä. Joo. Siitäkin on nyt jo tosi, olisiko mitä vuoden päivä, joku Maria-ohjelma tai tämmöinen. Joo. Just niin. Sä oot
ollut hirveän toimelias. Sä olit mielisairaalassa yötöissä, sulla oli pieniä lapsia. Sitten SMR:n järjestön hetkellinen puheenjohtajuus. Ja 90-luvulla se vielä lähdit tämmöisen laitosklinikka Gramma Oyn. Perustit tämmöisen sun ystävättären kanssa. Mistä sulle tuli mistä tää energia ja motivaatio ja innostuneisuus? Onko se luontaista? Se on varmaan luontaista. Että sitähän mä oon edelleenkin, että todella niin mulla pitää olla koko aika jotain projekteja. Mä oon semmoinen projekti-ihminen, että mulla pitää olla koko aika, että tapahtuu. Niin kuin tälläkin hetkellä elämässä tosi paljon on kaikenlaista niin kuin menoa. Et mä en oikein voi hyvin, jos menee liian niin kuin, silleen hitaasti. Onko tullut tämmöisiä tilanteita, että sun elämä on pysähtynyt? Kyllä. Ja sit sä oot huomannut, että sä et voi hyvin? Se mainittiin myöskin siellä kirjassa silloin, kun niin mulla ihan tämmöinen niin kuin umpilisäkkeen leikkaus, mulla tuli se sydämen pysähdys. Se oli kyllä semmoinen pysähdyttävä hetki. Miten tämä vaikutti henkisesti? No sehän oli silloin semmoinen homma, että niin kuin yleensäkin eihän kirurgit yleensä käy lääkärissä, tai lääkärit on vaikeita menemään lääkäriin ylipäätänsä, niin kyllähän mäkin niin kuin hoidan itteeni sillä lailla, että käytävällä sanoo kaverille jostain. Ja sitten niin kuin nytkin niin se järjestettiin vaan leikkaus tosta noin vaan, ja se oli omaa vikaa siinä mielessä, että en halunnut nukutusta niin kuin nukutuksessa yleensä se leikataan, vaan mä toivoin, että anestesialääkäri laittaa selkäpuudutuksen. Ja selkäpuudutuksessa ei umpilisäkettä leikata. Mutta mä halusin sen, ja sitten mä en halunnut mitään rauhoittavaa eikä mitään. Ja siellä tapahtuu semmoinen reaktio, että kun vedetään suolta, niin se vetää sitten, niin se antaa niin kuin hermoston kautta voi antaa tämmöisen impulssin, että tulee sydänpysähdys. Okei. Ja se oli jossain nukutuksessa, sitä ei tapahdu. Ja että tässä oli niin kuin omaa vikaa aika paljon. Niin sitten ollaan sehän ihan selvästä päästä, kun sä tajuut, että nyt lähtee. Ja se on aika paha kokemus. Ja eikä sitä heti kato sit tajuu, mutta sitten niin kuin sen jälkeiset ajat ja päivät, niin ne oli kyllä tosi niin kuin rankkoja. Siinä meni varmaan 2 vuotta siitä selviämiseen. Niin siis tämä vaikutti ihan sun psyykeeseen? Se vaikutti silleen, että mä en meinannut löytää semmoista justiin tätä puolta itsestäni, tämmöistä niin kuin iloa ja tämmöistä niin kuin aktiivisuutta. Mä sain hoidettua mun hommat toki ja ei kukaan huomannut sitä, mutta mun elämästä puuttui semmoinen vähän niin kuin ilo. Ilo ja drive. Se vei sellaista pois musta. Miten se sitten, tätä ei mennyt koskaan mihinkään masennukseen asti ilmeisesti, mutta miten se toipui tästä? Sitten ihan ajan kanssa vaan. Se vei ajan kanssa. Juttelin siitä tietenkin. Ja niin se vaan sitten. Mitä kuuluu, onko läskikerro vielä olemassa? On se läskikerro jo. Kokoutukset? Kyllä. Ja mä hävisin viimeksi. Tonniko meni vaan se nousi? Tonni meni perhana, joo. Edellisellä kerralla hävisi 2 muuta kaveria, mutta nyt oli mun vuoro viimeksi. Kyllä me ollaan sitä jatkettu. Ja rahat menee hyvän tarkoitukseen. No en tiedä mihin tätä suuri pelko oli viimeksi. Oliko se edellisellä kerralla justiin silloin, kun mä olin ainoa, joka pääsi tavoitteeseen niin, että kun mehän ollaan sovittu niin, että me mentäisiin jakamaan ne rahat tuonne vähäosaisille maahanmuuttajille tai mustalaisille. Että me mentäisiin ne ojentamaan tämmöiselle
tämän tyyppisille ihmisille, että mikä on niin kuin mahdollisimman vaikea asia meille. Niin, aivan. Joo. Sä oot harrastanut tätä jujutsua aikaisemmin Auvo Niinikelon johdolla. Harrastatko edelleen? No ei sitä mä en ole nyt, siitä on jo aikaa. Mä muutaman vuoden treenasin siellä ja se oli kyllä hauskaa ja Ravehan on mun erittäin hyvä kaveri. Se on alan pioneereja. Se on todella, se on monella tavalla, se on iso persoona se kaveri. Se on tosi fiksu mies. Miten sä nykyisin hoidat sun lyhyttä pinnaa, jos se aikaisemmin oli tuo jujutsu, mikä sen kahlitsi? Alaksi nykyisin vielä? Aika vähän, aika harvoin. Siis mä oon niinku se huomannut, että sanotaan nyt, että kyllä se niinku viimeiset niinku 15-20 vuotta niin ei kyllä niin siis se on todella niinku, tietenkin siihen varmaan vaikuttaa ikä ja kaikki kokonaisuus, mutta ei reagoi enää sillä. Ei vaan tule, se ei vaan tuu se reaktio. Ja mä ihmettelen aina, että missä se on. Se on ehkä hyvä, että se tulee. Joo, on tietenkin. Elämä on niin paljon helpompaa. Totta. Siis elämähän on todella paljon helpompaa, kun ei tarvitse reagoida. Joo. Sitten mennään hetkeksi naisten pariin. Onko parisuhde ollut sulle jossain vaiheessa jopa semmoinen pakonomainen tarve, että sä oot hankkinut sitä puoliväkisin, että se jeesaisi sua pysymään sitten selväpäisenä? En mä varmaan silleen sitä kuitenkaan näe. Mulla on ollut aina kuitenkin joku tyttöystävä tai puoliso. Mä oon niinku, se on vaan jotenkin tuolta, en mä tiedä miksi se on ollut. Jotenkin mä oon paljon rauhattomampi, jos mä oon niin sanottuna poikamiehenä. Kun muutenkin voi olla rauhatompi. Saatika sitten siinä tilanteessa. Kyllä se tietenkin se tuo semmoista tietynlaista rauhaa varmaan. Ja sitten jos nyt mä oon ollut pitkään, mulla on ollut semmoinen naisystävä, jonka kanssa on helppo ja hyvä olla. Okay. Niin se on, me ollaan oltu 17 vuotta yhdessä. Niin, se on ollut todella easyä. Tuosta helppoudesta minun on pakko kysyä lisää. Uskot sä ylipäätänsä tämmöisessä parin muodostuksessa tämmöiseen viivytystaktiikkaan ja väsytystaktiikkaan vai pitäisikö sen olla saman tien selvä homma, että hei, me tullaan toimeen, me tunnetaan vetoa toisiimme, tää on tässä. Mä toi on mä kyllä kallistuisin tuohon viivytystaktiikkaan siinä mielessä, että kun nyt kaksi ihmistä tapaa, siinä voi olla niinku semmoinen helvetinmoinen kemia ja näin, ja ihmiset puhuu, että se on rakastumista ja se voi olla vaan jotain niin kuin seksuaalista himoa ja tämän tyyppisiä asioita, mitkä vaikuttaa siinä alkuvaiheessa ja ne saa voimakkaat tunteet aikaan. Ja sitten kun nämä tunteet alkaa väkisin latistumaan ja tulee se arki ja siinä tulee se ongelmakohta mun mielestä. Että viivytystaistelu, mä ajattelin sitä niin päin, että jos on esimerkiksi suhde, että se ei vaikka heti lähde niin kauhealla voimalla, mutta sieltä voi löytyä, niin kuin meillä on löytynyt esimerkiksi mun nykyisen naisen kanssa, että se ei ollut niin kuin missään nimessä alussa niin, että mä ajattelin, että me oltaisiin niin pitkään yhdessä. Okay. Ja mutta sieltä on löytynyt niin kuin paras mahdollinen ihminen, mitä voi olla. Eli täytyy antaa mahdollisuus. Täytyy antaa mahdollisuus. Mä näen, että tätä sotkee niin paljon nämä tämmöiset miehen ja naisen väliset tai ihmisten väliset seksuaaliset sidokset ja jännitteet ja noin siinä. Toi voi olla, mutta
Niin, tuo on vaikea sanoa, että jos sitä ei ole alkuun, sitä sellaista toimivaa fyysisyyttä tai kemiaa, niin se on haastava kyllä. Mä uskon siihen, että rakkaus tulee kyllä sitten Mutta tuleeko se fyysinen vetovoima, jos sitä ei ole alussa ole? Niin no se on vaikeaa, joo. Se on vaikeaa, joo, jos ei sellaista ole. Niin. Joo, siitä mä oon ihan samaa mieltä, että se edellyttää tietenkin, että sulla on kuitenkin halu toiseen ihmiseen fyysisesti. Muuten se on vaikeaa. Mitäs sitten sun isällä ja äidillä on 15 vuotta ikää? Joo. Ja sulla itselläkin on ollut todella useasti nuorempia naisystäviä, niin onko tässä joku korrelaatio ehkä? Mä en tiedä, nykyinen naisystävä, meillä on vähän yli 20 vuotta ikäeroa, me ollaan siis 17 vuotta oltu. Ja kyllä se vaan on vanhentunut siinä sekin nainen, me ollaan edelleen tosi onnellisia yhdessä. Ja hänen isällä ja äidillä oli reilusti yli 20 vuotta ikäeroa. Että tämmöinen niin kuin sattuma, että Paula ei esimerkiksi ikinä kokenut, että hän pystyy samanikäisiin miehiin. Okay. Näin se on sanonut ja kokenut. Meillä ei ole ollut minkäänlaista niin kuin, ikinä mitään niin kuin, ongelmaa meidän ikäerosta. Ei pienintäkään ollut. Ei koskaan. Mutta jotenkin, no joo, mä oon tykännyt tietenkin kauniista nuorista naisista. Eikö se niin? Mitä sitä nyt kieltää? Näin se nyt valitettavasti on. Kyllä, niin keski-ikäiset ja vanhemmat naiset antaa turpaa mulle, jos mä voin sanoa niille noin, mutta siksi mä en sanokaan. Mistä tää juontaa sulla sitten tää selkeästikin suuri itsevarmuus? Mistä se pohjaa? Monessakin asiassa. No jotenkin sitä on niinku ollut varma siitä, että jos niinku tekee oman osuutensa mahdollisimman hyvin erilaisissa asioissa, niin siinä on suuri todennäköisyys, että onnistuu. Ja sitten kun niitä onnistumisia tulee, niin ne ruokkii, joo. No oot sä epäonnistunut? Oot sä aloittanut asioita, joita sä toivoisit niin kuin viemässä maaliin, mutta jostain syystä sä et ole pystynyt siihen? Kyllä, tietenkin on ollut ja totta kai on ollut kaikenlaisia pettymyksiä tietenkin ihmissuhteissa ja noin, se on ihan selvä asia ja no että jos mä niin kuin ajattelisin, on tietenkin sellaisia, vaikka just kun puhuttiin tuosta kehonrakennuksesta mä luulen, että mulla ei olisi ollut ehkä sitten kuitenkaan siihen lajiin niin oikein parhaita mahdollisia fyysisiä edellytyksiä, mitä mä vertasin kavereiden kehittymisiin. Siis olihan mä hyvässä kunnossa jo tietenkin ja kaikella tavalla, mutta jos mä ajattelen sitä intensiivisyyttä ja sitä, miten paljon mä halusin ja yritin treenata niin ei vaan tullut. Mä muistan sen yhdenkin kaveri, joka aina veti pillereitä välillä ja sit se oli siellä rundeissa ja pitkän aikaa, monta viikkoa pois. Sitten se tuli treenaamaan mun kanssa. Se treenasi saamari viikon 2, se oli taas ihan mielettömässä. Kaikki kohdas. Mä ajattelin, miten helvetissä joku kehittyy noin paljon. Oliko se liikku siellä sitten miten paljon pillereitä? Käytitkö itse? Siellä siis liikkuu huumaamaan tarkoitukseen käyttöön pillereitä, ei anabolisesti. Ei tällaisia mitään? Ei mitään siihen aikaan.
Kato, siitä on kuitenkin niin pitkä aika, että joo, niin ei anabolisia steroideja, ei. Mutta sitten kaikki näitä, tiedätkö, rauhoittavia, mitä käytettiin huumaamassa tarkoituksessa, kännitarkoituksessa, sellaisia on. Joo. Sitten mennään autoihin. 2006 menit ja ostit Ferrari. Ja minkälainen autohistoria sulla oli ennen tätä? No siellä merkkejä suhteen vai muuta. No mähän rakastin autoja lapsesta lähtien ja varastelin ja ajeltiin niitä, niin kuin kirjassakin kerroin. Niin. Joo, ja sitten näillä sataman parkkialueilla, missä oli uusia autoja. Silleen niin mä tykkäsin ja sen takia mä sitä kuorma-autoa kuski hommaakin halusin tehdä, kun mä oon tykännyt ajaa aina. Mä edelleen tykkään ajaa autoa. Se on mun mielestä niin kuin tosi kiva. Mä rentoudun siinä ja se on niin kuin, mä en kärsi eikä mä en väsy ikinä autoa ajaessa. Mä voin ajaa, niin mä ihmettelen aina, kun jotkut puhuu, että meitä on 2 kuskia. Mä kysyn mitä? Mihin tarvii, kun te lähtee jonnekin matkalle? Et mä ajan niin kuin mä ajan 2000 kilsaa yhteenmenoa autoa. Se on jännä. Mä hahmotan kyllä ton kanssa, että se jotenkin ne, ketkä ei nauti siitä, niin ne väsyy. Joo. Se on niin kuin mulle tosi rentouttavaa se ajaminen ja koko se homma. Se mä niin kuin koen vaan, että se on niin kuin mun juttu. Sä veit pidemmällekin sitten kilpa-autoiluun ja rata-autoharrastukseen. Joo. Hankit jopa Lotuksen. Joo, kyllä. Se oli vaan vähän pieni auto meikäläisen. Joo, se on helkkari pieni. Että se oli kiva auto ja se opetti paljon sitten rataa ajoa. Se oli ihan kunnon tommonen niinku kilpuri. Niin silloin se opetti paljon sitä rataa-ajoa. Minkälaisia tehoja siinä oli Lotuksessa? Joo, Lotuksessa oli tuossa Lotuksessa ja paino vaan odotas nyt, se paino, oliko se niin kuin se kevyin mahdollinen paino tuossa 790 vai mitä se oli, 800, siis se on erittäin kevyt auto ja sitten siinä oli 260 hevosvoimaa. Niin se oli niin kuin siihen nähden aika ripeä. Eihän se nyt ole tietenkään sitten, jos verrataan tiettyihin Porscheihin ja noin, niin ne autot sopii meikäläiselle paremmin senkin takia, niin kun on näin paljon painoa, niin silloin kun sulla on tehokas auto, niin se ei sun paino niin paljon häiritse. Mutta tuommoisessa kevyessä autossa niin oikeasti painolla on jo merkitystä. Kyllä. Jos siinä on 50 kiloa kevyempi tai noin, siinä mielessä se oli. Mutta hieno auto se oli, tosi kiva. Ja mä olin siellä Euroopassa ja kotimaassa kanssa eri radoilla. Kyllä. Onko Ferrari jäänyt sun unelma-autoksi vai onko jotain tällaista, mikä olisi sun unelma-auto, minkä voisi hankkia joskus? Nythän se on, nyt mulla on ollut 2 Porschea tässä viimeksi. 991 vai? Joo, tai mulla on nyt 991 tää uusi. Okay. Ja sitten mulla oli 997 turbo vuoden 2010 malli, jolla mä ajoin vähän kisaa ja se oli laitettu ihan ratakuntoon ja mä oon siellä Nürburgringillä Saksassa mun tätä ajoharrastusta toteuttanut pääasiassa nyt. Mutta mä ajoin täällä, kun mä ajoin 3 vuotta semmoista ratasarjaa että mä tunnen kyllä Suomen radat hyvin. Okay. Niissäkin ajanut paljon. Mutta se liittyy nyt niin pitkälle. Sanotaan nyt se semmoinen, että kun mä ajoin, tai oli se Ferrari ja noin, niin kuin yksi mun kaveri just sanoi, että Ferrari on enemmän show ja Porsche on enemmän go. Että siinä on se ero. Ja näin se on. Ferrari on semmoinen, okei, on se makea tietenkin, se on todella makea auto, mutta niin kyllä sekin oli niin kova koulu, kyllä siihen sai se huomio on niin massiivinen, että se kyllä tulee aika väsyttäväksi, kun sä vedät punaisella avoferrarilla, sä et saa olla missään rauhassa sen kanssa. Ja aina tulee ne samat
kysymyksen. Nuoret pojat kysyy, saako tällä pillua? Ja aina tulee ne samat kysymykset. Klassikko. Miten tuohon voi vastata? Joo, kyllä. Mutta se, että sitten niin ne haaveet on enemmän nyt, ei niinkään tässä siviiliautossa ja täällä ajamisessa. Mä oon niinku tavallaan oikeastaan saanut sen, mitä niinku on halunnut. Sillä saralla, että jos olisi oikein rikas ja näin, niin sitten olisi kiva pitää jotain tämmöistä autoa, mutta kun ei ole, niin ei pysty. Silleen, että niin se on kuitenkin omalla työnteolla, kun vaan tekee, että jos olisi niin kuin menestynyt bisnesmies ja rahaa hirveästi, niin sitten että, mutta pitää tietenkin olla ihan hyvä tuloinen, että sä hankit tommosen auton. Täytyy olla kyllä. Joo. Mikäs sun ajokorttiluokka on? No se on niin mulla on kaikki. Sulla on kaikki mahdolliset? Kyllä. A, B, C, D, E. Eli mulla on bussikortti, rekkakortti. Sekin oli pakko saada. Niin, kaikki siinäkin. Kyllä. Taas tämmönen tietty ehdottomuus. Joo. Kaikki tai mitään. Kyllä. Se on just näin. Joo. Niin, sen mä hankin silloin. Yhdessä vaiheessa. Mä ajattelin, että mä en bussikorttiin viitti jättää myös. Se oli ihan ylimääräinen. Niin, sama syssy. Mä hankin sen sitten, joo, kyllä siitäkin joutui maksaa ja käydä sitten ajamassa bussia. Mutta semmoinen, joo. Otetaan, täällä on nyt loppuun vielä muutama hassu. Ihan sun vinkki tällä hetkellä alkoholismin kanssa taisteleville absolutisteille. Onko mitään tällaista ohjetta? Eli alkoholismin kanssa taisteleville absolutisteille. toi oli niin kuin... Miksi se omituisesti muotoa? Ei, siis sä tarkoitat nyt, että henkilö, jolla on alkoholismi, mutta ne on kuitenkin raittia. Juuri näin. Joo, eli tommonen porukka, niitä on nimittäin, mäkin tiedän. Joillakin niin se voi olla niin aika kireetä ja niin sitten ne kokee yksinäiseksi ja näin, mutta tässähän on tää munkin koko juju, että niin minkä takia mä siellä Aassa edelleen käyn. Iso osa mun ystävistä on aalaisia. Et meillä on samanlainen tausta. Ja mä pystyn sinne viemään kaikki mun tämän päivänkin vaikeat asiat. Mä voin niistä vaihtaa kokemuksia mun kavereille. Me ollaan niin kuin totuttu tämmöiseen. Niin kuin, se meidän niin kuin kulttuuri on se, että me pystytään puhumaan asioista, avautumaan toisille. Että se ei ole vaikea asia. Ja useinhan tämä on niin kuin just tälle tyypille, mitä sä niin kuin kuvasit, että niin alkoholisoitunut absolutisti, joka niin kuin hampaat irvessä tavallaan on irti viinasta. Ja se ei niin kuin, sille ei ole oikein ketään, kenen kanssa se puhuu siitä ja vaihtaa kokemusta. Et ehdottomasti, että kannattaa silloin hakeutua niin kaltaistensa joukkoon, eli toisten. Joo, eli justiin vertaistukiryhmään. Sä käyt edelleen näissä edelleen, joo, ihan säännöllisesti. Onko jossain vaiheessa sä käyt siellä päivittäin jopa pari kertaa? Onko tämä nykyisin edelleenkin sulle välttämättömyys vai onko se vaan tapa? Se on sekä että. Okay. Se on kumpaakin, koska mä ymmärrän, että alkoholismi on sairaus ja mä ymmärrän sen, että mä hoidan ja pidän sen kurissa parhaimmalla tavalla. Että mä käyn hoitamassa itseäni siellä ryhmissä ja siellä on niin paljon tietenkin mun sosiaalista elämää, että se liittyy myös tietenkin siihen. Mutta siitä on aika paljon kokemuksia, että kun ihmiset on jättänyt tämmöisen niin kuin tukiverkoston, niin sitten jossain vaiheessa on alkanut sitten juomaan. Ne on ajatellut ja luullut, että on nyt niin kuin täysin parantunut. Ja ne on unohtanut sen tosi asian, että kun kerran menettää kyvyn hallita alkoholia, sitä ei saa enää takaisin. Koskaan. Sitä ei saa koskaan enää takaisin. Ja tämä on se niin kuin
se juttu siinä. Okei, jos mä nyt jättäisin alas käymisen, se on paljon mahdollista, ettei mun tarvitsisi ikinä tässä elämässä juoda ja näin, mutta mä haluan siellä käydä oman hyvinvointini vuoksi. Siis ei mulla ole minkäännäköistä halua juomiseen tietenkään, eikä. Se on niin kuin semmoinen elämä ja elämäntapa, mikä mua ei kiinnosta yhtään. Sä puhutkin siitä, että alkoholismi on tällainen asia, jonka se niin kuin nostaa päätänsä, mutta sitten sä joudut nuijimaan sen, niin tämä ryhmä on yksi keino, millä sä sen nuijit alas. Onko jotain muita asioita, millä sä pystyt edesauttamaan sitä hyvinvointia? No, kyllä toi on tietenkin pääasia siihen, mutta mikä tärkeä asia on, että yrittää elää niin, miten mä sanoisin, elää sillä lailla niin moraalista elämää, mitä itse niin kuin, oma moraali niin kuin, sen, niin kuin, niissä puitteissa, ettei tule tämmöisiä tunne-elämän vääntöjä. Mm-hmm. Koska nehän on justiin semmoisia kohtia, että sä saat tunne-elämän vääntöjä paljon, niin sitten niin jos ei sulla ole silloin paikkaa, missä sitä voit käydä läpi ja hoitaa itseesi, niin nämä on tilanteet, jolloin sä voit mennä ja ottaa rauhoittavaa tai ottaa grogin, niin vähän rauhoittua, kun tietää, että se auttaa sillä hetkellä. Aivan. Siihen. Sulla on ollut paljon haaveita ja sä oot monta niistä toteuttanutkin, mutta onko vielä jotain tällaista, mikä olisi toteutettavissa ja tuolla jossain siitä? No, kyllä mun nyt, sanotaan nyt, että mä haluan tämähän nyt on kliseitä, että ihminen haluaa pysyä terveenä. Mä oon ihan terve edelleen. Mä oon todella, niin kuin, mun terveydentila on ihan, niin kuin, mulla ei ole mitään sairauksia, ei mitään lääkityksiä ja näin. Että tässä on tietenkin mahdollisuus saada vielä elää monta vuotta ja tehdä töitä. Ja sitä mä haluan tietenkin, että mä saan tehdä. Mä koen kuitenkin, että mä oon tällä hetkellä niin kuin ihan parhaassa mahdollisessa työkunnossa. Ja myös kokemuksen ja kaiken muun kohdalta, että on tehnyt paljon asioita, toimenpiteitä. Kirurgia on sellainen, mikä vaatii paljon osaamista, että sä oot hyvä siinä. Että mä haluan jatkaa tietenkin tätä ja kyllä ajamishommaa, se on myös semmoinen yksi edelleen haave. Ja hyvin tärkeä asia on sitten nämä lapsenlapset. Mä oon niin kuin tosi onnellinen ollut, kun mun poika sai pienen pojan tuossa. Mun poika on lääkäri kanssa ja se Kalle ja siitä tulee kans ortopedi, se on erikoistumassa just. Niin tää pieni poika on ollut tosi ihana. Se on ollut meillä hoidossa jo se oli 3-kuukautisena, se oli viikon meillä. Okay. Että me ollaan saatu oikeasti sitä jo hoitaa, koska me ollaan haluttu sitä. Ja se on tosi tärkeä. Et sitä mä tuossa alussa sanoinkin, että niin se tulee varmasti saamaan nyt todella paljon semmoista rakkautta ja huolenpitoa, mikä on tärkeää ihmiselle. Sä oot nopea innostumaan asioista. Mistä sä oot viimeksi innostunut? Niin, mä oon kyllä spontaani. Mä tosi herkästi intostun asioista. Mutta kyllä ne monet sit pitää. Niin kuin esimerkiksi tämä autojuttu, niin olen nyt jo tosi monta vuotta, 6-7 vuotta, mä oon nyt ihan aktiivisesti ajanut. Se on pysynyt silleen. Ja, no nythän meillä on semmoinen omakotitaloprojekti, mikä on nyt viimeiset 2 vuotta ollut semmoinen tosi tiukka projekti. Siitä vähän kirjassa ei edes viittynyt mainita. Se oli semmoinen tämän hetken juttu, mutta että koko aika... Seuraavassa painoksessa. Niin, kyllä. Viimeinen kysymys. Onko jotain, mitä sulta ei sanomatta tuossa sun kirjassa? Tossa, sanomatta. Olisi monia asioita,
halunnut ehkä sanoa ja kertoa niistä laajemmin ja syvemmin. Monia juttuja, mutta me tehtiin Arnon kanssa se päätös, että tästä tehdään kirja, joka on helppo lukea. Että sen pystyy lukemaan tämmöinen tarkkailuluokalla oleva kaveri, jolla ei ole keskittymiskykyä. Niin se ehkä selviää siitä. Niin kuin mäkin aikoinaan pystyin lukemaan sen Juoksepoika juoksi sen Nicky Cruisin kirjan. Sekin oli ohut ja kun ei ollut keskittymiskykyä. Niin meillä oli semmoinen ajatus, että me tehdään tämä helppolukuiseksi. Ja ettei me tehdä liian vaikeaksi sitä. Niin sit se olisi kärsinyt se siitä. Aivan. Sitä tuli tosi lyhyt loppujen lopuksi, kun ajattelee mun elämää. Että tämmöisen 220 sivua, niin mä olisin voinut kirjoittaa pienestä osasta mun elämää. Ihan niin kuin kevyesti. Että tommosestahan saisi tietenkin ihan mielettömän niin kuin opuksen. Ne jätettiin hyvin niin kuin lakonisesti vaan todettiin tiettyjä asioita ja mentiin eteenpäin. Mutta varsinaisesti ei jäänyt. Okei, kaikki on puhuttu. Joo, silleen. Voi sanoa, että siellä on tietenkin asioita, mitä on joutunut jättää pois, jotta ei vahingoita toisia ihmisiä. Semmoisia asioita on ollut pakko jättää. Mä itseäni kohtaan uskallan olla raaka ja tosi rehellinen, mutta mä en ole pystynyt tietenkään. Se on ihan selvä, kun sä kirjoitat tämmöistä kirjaa, mutta senkin mä ajattelin, mä kirjoitan itsestäni, mutta silloin siihen voi liittyä tietenkin asioita, mitä voi joutua jättämään. Kiitos haastattelusta, Kristian. Kiitos.